Let's go ja annetaan sille turpiin. Tontut eivät ole väkivaltaisia. This is the joulukalenteri. Tanssi meille saapastanssi. Saapas tanssia. Pentti, minä olen Mistelin oksan alla. Toivottavasti huomenna sää paranee. Pentti, mitä sinulle on tapahtunut? Olet kamalan näköinen, en ollut tuntea. Se on täällä nyt. Vihdoinkin. Hittisarja The Joulukalenteri. Hei tonttuukot, hyppikää, nyt on riemu raikkahin. We could kick in the book. Hvad er det for en bog? Hvor er nissernes bog? Hvordan i alverden kan det mon hænge sammen? The book is too bad. Oh, that's Bailey news. Wow, look. It's a hard book. Ah shit, it's Pudanis.